Nyt on uusi ralli ja 3 kuukautta taukoa, auto nollattu, mieskin on mun mielestä vähän nollattu, tuli tuo keväällä se 50 ja eilen kun nuotitettiin, niin aika nopeat tiet, uutta kaikille, että siinä olisi ihan mielenkiintoinen kesäkauden avaus. Koko auto kävi Englannissa M-Sportilla, katsottiin rungot ja katsottiin mitat ja moottori päivitettiin ja siinä mielessä tällainen tehtiin perus keväthuolto, että auto on kuitenkin jo 6 vuotta ollut kovassa käytössä, että sillä on aika kova tausta tuolla autolla, niin siinä mielessä tehtiin tämmöinen päätös, että ennen kesäkautta niin tehdään tällainen niin sanottu täydellinen nollaus. Että kyllä mulla on ihan luotto tähän ja tietysti tämä Printsportin porukka, joka mua tässä coachaa, tuossa on tuo OC nuorikkona lähellä, niin kyllähän tässä voi aina vanhempikin vähän oppia. Lyhyt oikea eri. Jatka. Lyhyt vasen täys. 301.